Suomen perustajoituspaja on taas maahanmuuttoasioiden kimpussa ja ollaan julkaistu tällainen keskusteluavaus Maahanmuutto, talouden ongelma vai ongelmien ratkaisu, jonka on kirjoittanut Turun yliopiston taloustieteen emeritusprofessori Matti Viren. Ja mä kysyisinkin Matilta, että maahanmuutto, tarvitaanko sitä? Tarvitseeko Suomi maahanmuuttoa? No mä vähän vierastaisin tämmöistä ehkä sitä kysymystäkin ja ehkä sitä ajattelutapaa. Sillä tavalla, että tietysti maahanmuutto on periaatteessa normaali asia, ihmisiä tulee ja menee, mutta se mikä tässä vähän ainakin mun piirtaan vähän särähtää on ajatus siitä, että meillä olisi joku tämmöinen selkeä agenda siinä mielessä, että valtion pitäisi tuoda tänne työvoimaa suuressa määrässä, niin mä kyllä mielellään kaipaisin kunnon perusteluja siihen, minkä takia tämän tyyppinen ajattelutapa on olemassa. No, mutta useasti sanotaan, että Suomi tarvitsee nuoria ihmisiä, että saadaan lisää veronmaksajia tänne näin ikääntyvän väestön Suomeen. Et tuoko maahanmuutto meille enemmän veronmaksajia vai palveluiden käyttäjiä? No, historiallinen aineisto viittaa siihen, että ei se yhtälö ole toiminut, että ne, jotka on tullut maihin, niin ne on ollut enemmänkin saamapuolella kuin maksupuolella. Pikkusen vaikea nähdä, että se yhtälö nyt yhtäkkiä kääntyisi toisenlaiseksi. Varsinkin jos me katsotaan tätä pakolaistilannetta, niin siellä ne numerot on aika huonoja. Että sen takia meidän pitää olla aika varovaisia semmoisessa yksinkertaisessa ajattelussa, että meillä on tämmöinen hyvin yksinkertainen ratkaisu, jolla nämä Suomen ongelmat ratkaistaan. Tietenkin tyypillistähän tämä on Suomessa, näinhän me yleensä ajatellaan. Että yhteen aikaan oli se ajattelutapa, että hävitetään harmaa talous ja sieltä saadaan 510 miljardia euroa, ja sitten ongelmat ratkeaa sitä kautta. Ja tämmöisiä ajatteluskulkuja tässä matkan varrella aina tulee. Sitten jossain vaiheessa ne sitten todetaan, että ei se toimikaan tällä tavalla. Ja sitten tulee varmaan taas uusi joku hokkuspokkusvaihtoehto. No mitä sitten? Maahanmuutto lisää ainakin työvoiman tarjontaa. Että kumpi tässä hyötyy sitten työvoiman tarjonnan lisääntyessä, duunari vai kapitalisti? No se on tietysti selvää, että ainakin lyhyellä aikavälillä niin pääomapiirit tietenkin hyötyy siitä ja duunarit häviää. En mä nyt tiedä, että ilman, että meidän täytyisi hirveästi rummuttaa tämmöisen luokkaristiriidan olemisen puolesta, mutta minusta pitäisi kuitenkin rehellisesti tunnustaa, että tämä on tulonjako kysymys ilman muuta. Ei tämä maahanmuutto tai työvoiman tarjonnan kasvu, ei tämä ole semmoinen, joka näkyy vain verotuloissa ja niin poispäin. Kyllä tämä vaikuttaa kaikkiin asioihin. Kyllä se vaikuttaa palkkoihin ja pääomatuloihin. Mun mielestä se pitäisi kertoa selvästi ja ennen kaikkea valtiovallahan pitäisi tulla esiin ja kertoa, että nämä on ne luvut siellä. En mä ole nähnyt yhtään ainoata selvitystä tai lappua, jossa olisi selkeästi kerrottu, että mitkä ne vaikutukset loppujen lopuksi on. No entä sitten, jos maahanmuutto ei ole pelastus Suomen taloudelle, vaan päinvastoin, niin mitä sitten taas pitäisi tehdä valtiotasolla, jos haluttaisiin saada Suomen kestävyysvaje kurottua umpeen ja julkinen talous tasapainoon? Pitää tehdä niitä asioita, jotka on hankalia sillä. Nythän me yleensä yritetään tehdä aina sellaisia asioita, jotka ei koske ketään. Me ei uskalleta sanoa eläkkeelle siirtyville, että ne pitää olla töissä vähän pitempään. Ei me uskalleta sanoa sellaisille, jotka saa hyvää eläkettä ja teidän eläke on pikkusen yläkanttiin. Eikä me uskalleta sanoa ne ole ammattiliitoillekin, että ehkä teidän palkkajärjestelmä ei ole ihan hirveän järkevää. Me yritetään välttää sitä. Me yritetään välttää konflikteja. Me yritetään pitää tämä nykyinen status quo paikallaan. Ja silloin me haetaan vain ratkaisua jostain ulkopuolelta, mutta ei se kerta kaikkiaan tämä yhtälö ratkea tätä kautta. Kyllä meidän täytyy jossain vaiheessa kuitenkin puuttua näihin ihan perusasioihin. Ja kyllä tietysti se mun ajattelussa aika kärkeä asia on tietenkin myös se, että onko meidän varaa näin isoon julkisen sektoriin. Että mun mielestä ei, ja sillä on iso merkitys tässä yhteydessä. Toisaalta se on vähän sellainen ongelma kanssa, että me sanotaan, että se maahanmuutto ei oikein onnistu sen takia, koska meillä on näin hirveän iso julkinen sektori, nämä isot nämä tulonsiirrot, niin sen takia ne maahanmuuttajat joutuu niiden tulonsiirtojen tavallaan kohteeksi, ja sen takia se vääristää tätä järjestelmää. No silloin se johtopäätös on, että sitten me pitäisi ajaa julkinen sektori alas, ja silloin tämä järjestelmä ehkä toimisi. Koska kyllähän se järjestelmä toimisi sillä tavalla, tämmöinen suuren suuruusluokan maahanmuutto, jos meillä on tämmöinen amerikkalaistyyppinen järjestelmä, jossa maahanmuuttajat ei saa mitään julkisia palveluksia, ei tulonsiirtoja,
Niin on selvää tietenkin, että jos mä ajatellaan vaikka laittomia siirtolaisia, niin nehän on pelkkää plussaa tietenkin sille yhteiskunnalle. Tai sille julkiselle sektorille, siis valtiolle siellä. Mutta ei meillä ole sellaista järjestelmää, eikä me varmaan kukaan varmaan niin kuin haaveile siitä, että meidän pitäisi siirtyä sellaiseen järjestelmään, jossa meillä olisi tämmöinen laittomien maassa olijoiden tai tulijoiden niin kuin, oma reviirinsä tässä järjestelmässä. Tosiaan lisää asiaa taloudesta, maahanmuutosta ja työmarkkinoista. Maahanmuutto, talouden ongelma vai ongelmien ratkaisu?